KRP hyökkää Valtteri Viitakoski, tuplaviikonloppu ensimmäinen osa takana ja teille täydet pinnat 8-3. Mitä jäi käteen tämän päivän matsista? No tiedettiin, että kaveri on ollut aika hyvällä hurmoksella päällä, että pitää olla alussa valmis. Ja musta ehkä oltiinkin alussa ihan ok tehtiin paikoista, mutta sitten ehkä vähän tuudittaututtiin siihen ja haettiin vähän vaikeita ratkaisuja. Kaveri sitten käytti ne hyödykseen ja onneksi tokassa edessä vähän rupesi paraneen ja vikassa edessä sitten käytettiin paikat hyödyksi. Niin sillä tämä eka täplä meille. Olssi tosiaan täksi kaudeksi on uudistunut ja nuorentunut aika paljon, niin minkälainen vastustaja tämän kauden Olssi nyt sitten oli? No tuntuu, että joka kausi Olssista jonkun verran väkeä lähtee ja uusia nuoria tulee tilalle ja sitten kaikissa ennakoissa noi analyytikot laittaa ne tuonne pohjalle ja sitten silti ne tulee tänne ja raapii pisteitä ja on vaikea vastustaja. Niin mun mielestä tommonen nuori, nopea, nälkäinen ja aina on ollut kovia kaksinkamppaileja, niin siinä varmaan tommonen lyhyt analyysi. Teillä nyt täällä Oulussa vähän tämmönen harvinaislaatuisempi viikonloppu, jäätte vielä huomennakin pelaamaan Olssia vastaan tänne. Niin minkälainen pelireissu tää pelaajan näkökulmasta on? No ne on ihan hienoja, saadaan poikien kanssa olla niin sanottu yötä yhdessä ja nauttia yhteisestä ajasta ja mieluummin tälleen, että pelataan kaksi sitten samaa viikonloppua, että tarvitsisi reissata tänne uudestaan, niin nämä on ihan, jos on jatkossakin tämmöisiä tuplauluja, niin ota ehdottomasti vastaan. Milläs meinasit vielä loppuillan viettää? No hypätään noihin tommosiin palautumishousuihin ja otetaan palkkarit naamaan ja sit pitäisi olla huomenna hyvällä jalalla taas. Teillä ei ole hotellilla kylmäkuuma hoitoa? No tuossa suihkun puolella on semmoinen kylmä allas mukana kannettava, mutta ei ole. Katsotaan, no jos sauna on auki vielä hotellilla, niin mennään sinne, mutta en tiedä onko tuossa kandikissa saunaa. Toivotaan, että on. Kuulostaa oikein hyvällä. Ei mitään, mutta tsemppiä Valtteri huomiseen ja kiitoksia tästä. Jes, kiitos.